pakko taas venytellä. Raaka karkakale. On DX kyllä. Jonaitsi, hyvää iltaa täältä venyttämöstä. Täällä venytellään, Jonaitsi. Tämä on nykyään nimellä Galen venyttämö. Oi vit. Tekee muuten kutaa. Ai jumala. Hei. Tuohon noin. Se olisi ollut full line. Joo. Jonkun verran olisi maksanut. Mä en muistanut näitä olemassakaan. Siitä on niin pitkä aika. Joo. Nää on kyllä legendaarisia pelejä. Ja nämä äänetkin, nämä tuo jo niin mukavan ja mieluisella. Ja No Limitin pelejä. Tässäkin miettikää. 60,000 X on maksimi. Niin tässä kun niin se on 12,000 euroa. 12,000 euroa. 20 sentin panoksella. Pystyy voittamaan tästä. Mulle riittää ainakin. Todellakin. Mut näissä on vaan se homma, kun tässä on tää ostomahdollisuus. Elikkä täältä pystyy ostamaan, niin silloin se yleensä on sitten se bonaari. Jos tässä bonuksen sattuu saamaan ilman ostoa, niin se on yleensä kyllä täyttä sitä itseään. Täyttä sitä itseään. Nyt on pikkusen tuo saldo kyllä nyt tulla pimeenossa, mutta no, ehkä se mahdollista. Ei kai se nyt niin vaarallista ole. Ja sieltä... Juu, tulee. Bum! No. Mutta nyt tulee. Tulee tuplana ässät sinne. Kiitoksia. Thank you. Tymo. No. Ai, nyt mulla... Hei. Minun sushini. Minun kamera. Siihen se vaildi nyt. Keltaista... Ei, nyt vaildi viito. Sieltä tulos luhari. Se on karka. Keltaista jollekin kiinni. Katsokaa saldoa, paljonko on saldo. Hyvä. Vielä saati tuhoa. Älä pidä mua jännityksiä. Keltaista. Näin nopeasti hyvä, voi hyvä. Hommat muuttua. Kattokaa. Ja nyt hyvä. Paljonko on lopussa? Kolmen kimpat. Yksi lisää vaildi. Kyllä se karka, mutta on. Hyvä. Vieläkö tämä lähetys on muuten pystyssä? Kirjoittakaa joku sinne moro. Tiputteleppa sinne. Näen, kun tuhoaminen on tulossa, niin tiputteleppa pinkki. Tiputteleppa pinkki. Ja näytä, että tämä toinen 50 nyt kannattaa. Ja sieltä 750 euroa. Ty! Thank you. Kirjoittakaa joku, että moro. Okei, okay, selvä. Ei siellä ainakaan. Riku. Bujaa. Jopa rupes kangertamaan kurkua. Kylläpäs se meni. Hitto, meni vähän väärään. Väärään kurkkuun. Väärään.
Väärä kurkkuulla. Ai ai ai. Oho, anteeksi. Ai. Kuka se ennusti taas? Kannatti kokeilla vielä toinen 50. Never give up. Jaha, mitä jos se siihen keksii? Toi ei kyllä. Ei riitä minnekään. Ei. Oho. Jaha. Siinä olisi ylhäällä yksi lisävainti jo valmiina. No alhaalle tuli 4 kimpat. Ei tuo nyt ihan huono ole toikaan kyllä tässä vaiheessa nimittäin. Kyllä se on bonuspeli. Pakko olla. On. Vielä päästään jännittämään Wild Framesin bonusta tähän. Täräytäpä siihen kunnon mälli vielä tähän, niin saadaan hyvää. No on tämä nyt jo tietenkin hyvää kotiutus tulossa, mutta. Ei toi on huono. Ei tää maksa mitään kyllä. Ei oo noita kertoimia kattunut. Ei maksa mitään. No. Ja onnea sinulle, kellä oli kolmosen metsillä. Pinkit pamahtanut, yli 2000 euroa. Erittäin paljon onnea. Hienosti pelattu. Ai. Nyt ei tarvitse riittää. Hetkinen, vasemmalta tulee tuolta. Ei riitä. Joo, ei riitä. Ei siitä kun. Mitä sitten 20. Eipä. 23 vuotta. Että. Just kun olin lopettamassa. Ja ehkä vähän. Mitä sanoo hän? Ui, oikeassa reunassa, katsokaapa. Ui, ja siellä on kertoimiakin. Kai tuli jotakin maksaa. Näin. Nytpäs on pelit taas semmosilla melko mukavalla makselutuulella. Pitäisköhän mun pistää puhelu takaisin menemään henkilölle X ja sanoa, että siirretään vähän tuomemmaksi tuota miittinkiä. Silloin täytyy tahkota, kun rauta on kuumaa. Ja toi näin se on. Silloin kun pelit ovat kuumana, niin silloin pitää tahkota. Täskähän oikeesti.